näet. Poissa neljä Bobby Jones. Vermun keskiviikkoilta päättyy ensi keskiviikkona jatketaan kello 18. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään keskeltä kiihtyy koviten viisi My Queen Hunters ja keulaan. Sen taakse yksi Beatrix Kiddo, kaksi Fiorini hakee samat kolmannesta sisältä, laukkaa pahoin yhdeksän Golf Widow Temple. Toista rataa ensimmäisenä kahdeksan Beneli XO, ja toiselle vaihtaa johtavan takaa yksi Beatrix Kiddo hakemaan johtopaikkaa, nyt laukkaa kuusi Gatsi Coupler tiputtaa raville, mutta tippuu porukan hännille. Ja yksi Beatrix Kiddo hakee johtopaikan, kun kaadutaan takasuoralle. Viisi My Queen Hunter seuraa. Avaus puolikas aikaan 13.1. Kolmas sisällä kaksi Fioriin ja neljäs sisällä kymmenen Too Red For You. Toista rataa vetää kahdeksan b xo perässään kolme Burnout, kolmas ulkona yksitoista Kuakiuti Boko. Neljäs ulkona seitsemän Rachel ja viides sisällä on 12 Pretty Vision, sitten kuusi Gutsy Cobbler ja muita ajaa takaa. Puolestaan alkuun myöskin laukonut yhdeksän Golf Vido Temple. Nyt laukkaa uudestaan yhdeksän golf Widow Temple, kun kaadutaan etu suoralle. Mutta numero yksi Petrix Skido, tahtiin tullaan 1000 metriä aikaan 16.4, kahdeksan Benelli XO johtava rinnalla. Toisessa parissa viisi Mike Queen Hunters ja kolme Burnout, kolmas pari kaksi Fiorini, 11 Kvakiutti Poko, hylätään yhdeksän golf Widow Temple, Tapani Jauhola, syynä liiat laukat. Neljäs pari. Seinä juoksevat 10 2, Red For You ja 7 Rachel. Sitten porukan päättävät 12 Pretty Vision ja 6 Katsi Gappler. Viimeistä kertaa takasuoralla 700 metriä matkaa maaliin ja johto paikallaan yksi Beatrix Kiddo. Painetta löynyt rinnalla kahdeksan Benelli XO ja siirtyy kärkeen kun kolmas puolikas täyttyy aikaan 17.3. Sisällä menettävät Beatrix Kidon takana metreä viisi My Queen Hunters ja kaksi Fiorini, kolme Burnout etenee johtohevosen ulkopuolelle, yksitoista Kvakiutti Boko seuraa kärki kaksikkoa, neljänneksi Kolko KHA 7 Rachel ja viidenneksi kymmenen Red for you, häniltä saa tiloja kaksi Fiorini, mutta kärkeen on tuhottomasti matkaa. Kahdeksan Benelli saa kovaa haastetta numeralta kolme Burnout ja 11 Kvakiutti Boko kolmannelle hyökkäykseen. Seitsemän Rachel puolestaan neljännelle ja kolme Burnout kärkeen, kun tullaan loppusuoralle. Hyvin tulee myös yksitoista Kvakiutti Boko tilaa. kiritilaa löytynyt löytänyt myös kymmenen Too Red For You ja tulee mukaan matsiin. Burnout, Too Red For You kakkosmatsissa Rachelin kanssa, Rachel toiseksi. Kolme Burnout. Kolmetoista neljä viimeinen puolikas. Kiitoksia tästä illasta Vermu Areenan keskiviikkoravien parissa. Niin Tarvan kilpailijat kuin Toto TV-välityksellä raveja myös seuranneet. Ensi keskiviikkona jatketaan kello 18. Tervetuloa mukaan myös tuolloin. voittajaksi vahvistetaan kolme burnout Jukka Torvinen 15 7 Vermonilta alkoi ja päättyy Koivosen tallin juhliin. Päätöselähde voittaa kolme burnout. Kasvattajat ovat Saara ja Ville Mäkinen. Omistajan talli loppuun palaneet Jyväskylästä. Harri Kouden valmentaja Jukka Torvinen istui kyydissä. Burnoutin kauden avausvoitto irtoaa tuloksella 15-7. Onnittelut.